niin, hyvää iltaa kaikille. Ja nyt täällä on siivottu, imuroitu lattiat ja kaikki on vimpan päälle taas laitettu, että on mukavaa taas, että on pölyt lattialta pois. Ja on se mukavaa, kun on siivottu pölyt lattialta pois. Ja sitten kello on vähän aika myöhä tähän hommaan, mutta ehkä se on myöhä keittää tässä vaiheessa kahvia. Kun ei kerinyt aikaisemmin keittää, kun mä kerkisin, join sen vaan sen yhden kupin siinä yhdellä videolla. Ja se oli se hengähdystauko, niin muuten on kahvia hirveästi laittanut naamariin. Ja kahvihammasta kolottaa aika tuonnempana, että se on hyvä juoda suihkun jälkeen uutta tuoretta kahvia. Mutta kun siinä menee yöunet sitten, kun kahvia painottaa menemään. Ja mä keitin jo pannullisen kahvia termariin, että vois ottaa kahvia, niin mä otankin nytten. Vaikka kello on 9:05 ja se on aika myöhä vetää kahvia tässä ajassa, kun kohta on nukkumaan menon aika. Niin se on tässä vaiheessa vähän, niin kuin sanottuna, semmonen, mitä mä sanoisin, huono hetki juoda kahvia, kun se piristää. Sit menee yöunet, mutta kun kahvihammasta kolottaa. Näin se vaan menee, kun ei ole saanut kunnon kahvia tossa hetkeen, kun mä sain siivottua ja nyt on siivottu, on lattiat taas vedetty mukavasti ja mennään tästä kattoon sitten tänne. No, vitsi, onks tää nyt väärinpäin mulan päässä? Helkatti, kun mä nyt otin vaan tän päähän tän vehkeen, niin onks tää nyt mulla väärinpäin päässä? Hitto! Kun mä vaan laitoin sen äkkiä päähän, enkä mä kattonut yhtä, että miten se on mulla. Mulla on pike tällainen paita päällä. Kiitos vaan lahjoittaneille tämmöisestä pyöräilypaidasta. Nyt se on oikein päin. Valoa kansalle, joka pimeydessä vaeltaa. Näin, nyt mennään kattoon tästä sitten. Oho, mennään kattoon tässä tänne ulon suuntaan. Nopeesti. Ai niin, missä se on? Missä se on? Tossa. Tossa ne olikin näin mun nämä. Oh, hitto, meinaa johtoon se on. Kompastua, piru. Nyt katsotaan, mitä täällä tapahtuu. Tän olisi ehkä voinut ehkä sitten pyöräyttää puhtahaksi tämän, mutta eiköhän se putsaanut sitten hyvin. Tässä on hyvät rasvat vielä. Näin. Sellaso sieltä tulee. Tuleeko makkaraa? No ei. Tämä näyttää makkaralta, mutta tämä ei ole makkaraa, tämä on kasvis. Tämä näyttää makkaralta, mutta se on ihan täysin kasvis. Se on veke. Tämä on ihan täysin veke. Näyttää makkaralta, mutta se ei ole makkaraa. Se niinku havittelee makkaran näköisyyttä. Sellaista grillauksessa äkkiä meikäläisellä. Se niinku muka näyttäisi makkaralta. Mutta se on täysin veke tuote. Mä otin sitä kyllä kuvan IG-senkin, että joku luulee, että nyt se vetää makkaraa jo siellä naamariin, että alkaa lihoaminen alkaa, mutta ei. Se ei ole, se on veke, täysin veke. Se näyttää makkaralta, mutta se on veke. Se on vekepohjainen, täysin tehty. Ja näyttää, mä en tiedä miksi tuolla vekesysteemillä yritetään näyttää, että se tuote näyttää mukaan lihaiselta tuotteelta, makkaralta tai joltain lihatuotteelta, vaikka se on täysin veke-tuote. Niin mä en ymmärrä, miksi sitä pitää näyttää, niin kuin se yksi jauhelihakin. Jauhelihakin näyttää, että se on niin kuin jauhelihaa, vaikka se on ihan veke-jauhelihaa, niin se näyttää jauhelihalta. Ja sitten kun sitä paistetaan, niin se ei muutu semmoiseksi, se ei ruskistu, se veke. Muka veke jauheliha, niin se ei ruskistu, vaan se on sellaista punasta koko ajan, kun sitä paistelee pannulla. Niin se ei, mä en tiedä, miksei se väri muutu, niin kuin lihassa muuttuu, kun punainen liha muuttuu sitten. Niin en ole tommosia maistanut, että onko noin edes hyviä. Sitä piti 15 minuuttia pannulla pitää menemään, mutta mä pidän nyt jonkun aikaa tuossa, kun aika tässä vaan rientää niin, että lähtee. Mut joo, tämmöistä jotain pitää vetää naamariin tässä, että pärjäillään. Että saadaan nälkää siitä, että nälkä siirtyy huomiseen, että nälkä siirtyy sinne torstain puolelle, kun nälkää vaan pitää siirtää. Nälkä täytyy siirtää aina tuonnemmaksi. Mutta joo, ei tässä nyt sen kummempaa, niin mä otan tuosta vähän leipääkin tuosta kyytipojaksi ja tuommoista pientä
pientä tämmöistä iltapalaa tuosta vetelen naamariin. Ja onko toi hyvä nyt näin yöllä vetää tommosia, tollasia sapuskoja naamariin, kun pitäis päivällä syödä. Mutta kun ei oo, en mä oo päivällä syönyt. Aamulla menin aamupuuroa ja nyt vasta jotain naamariin, kun tässä on touhuttu, kun mennyt kuin mikäkin. Mutta ei tästä nyt sen kummempaa, niin tämmöistä tähän, että nyt se olisi sitten oikein mukavaa yötä kaikille ja sitten se olisi enää kohta 14 yötä jouluun. Mutta ei tässä sen kummempaa, niin oikein mukavaa torstaita, tulevaa torstaita kaikille ja kohta viikonloppukin tulee, että pääsette viikonlopun viettoon. Eikö se ole hienoa, kun taas on viikonloppu? Viikko on mennyt taas niin, että lähtee. Mutta meikänäni jatkaa tässä tätä iltaa vielä täysin siamauksin ja nautin tästä illasta vielä oikein kunnolla. Ja katsotaan, mitä se yö tuo tullessaan. Vai tuoko se yhtään mitään? Ei muuta kuin oikein mukavasti ja mä grillaan tuossa tuon noi makkarat ja vetelen ne sitten naamariin. Eli tuotteena meillä on jos ette usko, niin se on tämmöstä. Näin. Muu, tässä lukeekin. Tossa se lukee. Muu kuin lihaa. Muu kuin lihaa. Näin, siinä se lukee. Muu kuin lihaa. Kasvisgrillimakkara. Näin. Gluteeniton, soijaton ja maudoton. Proteiinilähde. Kuidun lähde. Eli semmonen. Eli että se niinku hivelee sitä grillimakkaraa. Muka kuin lihaa. Että se niinku havittelee sitä grillimakkaraa. Näin. Semmoinen tapaus, kun meikäläinen on nyt ollut sillä niin pitkään kasviksilla, ettei sitä voi alkaa tosta vaan lihaa napsimaan naamariin, kun se menee elimistö ihan sekaisin, jos mä rupeen lihaa veteleen naamariin. Vaikka ihminen on lihansyöjä, mutta siitä on ajan saatossa tullut kasvissyöjä. Se on jättänyt sen lihan pois. Näin. Mutta ei nyt, mä en ala siitä sen enempää mistään asiasta, mutta toi on nyt grilli, toi on joku uutuus. Mä en tosta tiedä yhtään mitään tosta makkarasta tai tosta kasvissysteemistä yhtään tiedä, että onko se hyvää. Mä grillaan sen ja maistan ja onko se sitä hyvää, en tiedä yhtään. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin se grillataan ja maistellaan ja vedetään naamariin sinapin kanssa tai ketsupin kanssa. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin semmoista grillausta tällä kertaa näin jouluna grillataan. Eikö se ole hienoa, kun joulunakin grillataan? Oletko sinä jouluna grillannut? Eikö se grillaaminen ole kesän juttuja, että kesällä vedetään grillimakkaraa ja kaljaa naamariin? Mutta ei siitä nyt sen enempää, en ala siitä sen jauhaan sen enempää, vaan mä päästän teidät nyt rauhoittumaan ja viettämään iltaa mukavasti. Ja ei muuta kuin oikein rauhaisaa joulun odotusta ja lumen kaikille ja viettäkää oikein mukava joulu tai joulun odotusta ja viettäkää mukava keskiviikko ja mukavaa torstaita kaikille. Eiköhän me nähdä sitten huomenna uusin kujein ja uusin tuulin ja katsotaan mitä se torstai tuo tullessaan. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Nyt täällä grillataan. Pidä lippu korkealla ja tanko liukkaana ja pitäkää toisistanne hyvältä ja oikein hyvää yötä kaikille. Me nähdään huomenna.